No ei, valmistautunut hyvin koko kauan näihin kisoihin ja lähtenyt semmoisella rennolla hyvällä mielellä vaan niin joukkueen etuun pelaamaan, niin sitten on onneksi itsekin saanut hyvin onnistumisia. No kyllä, Villen kanssa on aina ollut helppo pelata, mitä tämä kausi. Ollaan melkein koko kausi pelattu samassa ketjussa, niin saatu täälläkin hyvin toimimaan. Kyllä siinä iso ero on, siellä ei ole niin paljon tilaa niin pelata, että pieni kaukalo ja sitten on mun mielestä niin kovempi vauhti kuin A-junnu ja SM-sarjassa. Joo, kyllä mä itse tykkään niin enemmän pienessä kaukalossa pelata, että siellä ei ole niin paljon tilaa ja tulee niin kaikki tilanteet nopeampaa, niin itsekin on koko ajan enemmän sille hereillä siinä pelissä. No, tuon Yliniemen kanssa ollaan NRiä pelattu tuolla meidän hotellihuoneessa, niin siinä mä oon ollut aika ylivoimainen koko reissua. Ja kyllä, mä haluan olla niin johtava pelaaja tässä joukkueessa ja niin olla siihen tulokseen niin vastuussa. Ja myös niin henkilökohtaisesti haluan näyttää, että kuinka hyvä pelaaja tässä vaiheessa uraa oikeasti on. No, kyllä, siitä sai aikamoisen itseluottamusboostin, kun eka siinä harkkapelissä sai maali aikaa, vaikka hävittiinkin peli, ja sitten myös siihen ensimmäiseen turnauspeliin sai onnistumisia ja muutenkin ollut hyviä paikkoja meillä ketjuilla ja myös niin joukkuekin on pelannut mun mielestä osittain aika tosi hyvin.